Edgar Allan Poe. Korppi. Kerran keskellä kolkkoa keskiyötä, tutkiessani monia kiehtovia ja kummallisia kirjoja, joissa kerrottiin muinaisesta, kauan sitten unohtuneesta perimätiedosta, tunsin vähitellen itseni heikoksi ja väsyneeksi. Pääni nyökähteli ja olin melkein nukahtamaisillani, kun kuulin äkkiä naputusta. Se kuulosti aivan kuin hiljaiselta koputukselta, joka tuli huoneeni ovelta. Mutisin itsekseni, että se oli varmaan vieras, joka koputtaa. Ei mitään sen kummempaa. Muistan selvästi, että silloin oli hyvin synkkä joulukuu. Hiipuva hiilos loi varjoja huoneeni lattialle ja toivoin päivän pian koittavan. Olin etsinyt epätoivoisesti kirjoista lohdutusta suruuni. Suruuni, jota tunsin ajatellessani menetettyä Lenorea, ainokaistani, aurinkoista neitoa. Nyt enkelit kutsuvat häntä Lenoreksi. Maan päällä hän on nimetön ainiaksi. Huoneeni purppuraisten silkkiverhojen surullinen ja epämääräinen kahina sävähdytti minua. Se täytti minut hirveällä pelolla, jota en ollut koskaan ennen tuntenut. Rauhoittaakseni sydämeni tykytystä, nousin ylös ja sanoin itsekseni. Se on varmaan vieras, joka yrittää sisään. Joku myöhäinen vieras yrittää sisään. Sitä se on, ei sen kummempaa. Pian sain koottua itseni kasaan ja heitin epäröinnin sikseen. Sanoin, hyvä herra tai rouva, olen pahollani, mutta torkahdin. Koputitte niin hiljaa tai naputitte niin hellä varoin, että tuskin kuulin teitä. Samassa avasin oven, mutta ulkona oli vain pimeyttä. Ei mitään muuta. Tähyilin pimeän ja seison pitkään paikallani ihmetellen, peläten ja epäröiden. Ajattelin näkeväni kauhistuttavaa unta. Kuitenkin hiljaisuus ympärilläni oli rikkumaton, enkä nähnyt pimeydessä merkkiä yhtään mistään. Ainoa siellä puhuttu sana oli kuiskaus Lenore. Sen kuiskasin minä itse, ja kaiku vastasi hiljaa takaisin Lenore. Vain tämän, ei enempää. Palasin takaisin huoneeseeni ja tunsin itseni hyvin ahdistuneeksi. Kohta kuulin jälleen naputusta, tällä kertaa hiukan voimakkaampana kuin aiemmin. Se on varmaan, sanoin itsekseni, varmaan jotakin ikkunan välissä. Katsotaan mitä siellä on ja selvitetään mistä tässä on kysymys. Kumpa sydämeni lakkaisi vain takomasta hetkeksi ja saisin tämän rauhassa selvitetyksi. Tuuli se on, ei mitään muuta. Vedin ikkunan auki ja samassa pyrstöään heilutellen ja siipiään räpytellen sisään astui mahtava korppi, muinaisten pyhien aikojen lintu. Mistään välittämättä ja paikalleen pysähtymättä, kuin suurikin herra, se lennähti oveni yläpuolelle. Korppi lennähti suoraan Pallas Athenen patsaan päälle, joka oli asetettu oveni yläpuolelle. Lennähti ja asettui aloilleen, ei mitään muuta. Sitten tämä sysimusta lintu hurmasi surullisen mieleni katselemalla minua haudan vakavalla ilmeellään. Vaikka töhtösi on kynitty, sanoin. Pelkuri et ole. Sinä kauhistuttavan synkkä, muinaisaikojen korppilintu, joka vaelsi tänne pimeydestä. Kerro minulle, mikä on kunnioitettava nimesi pimeyden alisessa maailmassa? Korppi vastasi. Ei milloinkaan. Ihmettelin suuresti, että tämä kömpelölintu puhui niin selvästi, vaikka sen vastauksessa oli tuskin mitään mieltä tai merkitystä. Tuskinpa koskaan kenellekään on käynyt niin, että näkee linnun huoneen ovensa yläpuolella
linnun taikka pedon patsaan päällä ovensa yläpuolella. Linnun, jolla nimi ei milloinkaan. Mutta korppi istuen yksin patsaan päällä sanoi ainoastaan nuo sanat, jotka tulivat kuin suoraan syvältä sen sielusta. Lintu ei päästänyt mitään muuta ääntä ja istui hiljaa, yhdenkään höyhenen liikahtamatta. Sitten, tuskin saaden ääntä suustani, mutisin, muut ystävät ovat jo jättäneet minut. Ja aamulla tuo korppi lähtee, niin kuin kaikki toiveenikin ovat lähteneet. Korppi vastasi, ei milloinkaan. Säikähdin, kun hiljaisuus rikkoutui sanoilla, jotka olivat niin osuvat. Epäilemättä, ajattelin, se ei osaa sanoa muita sanoja. Se on napannut sanat joltain onnettomalta omistajaltaan, jota on kohdannut onnettomuus onnettomuuden perään. Jokainen omistajan toivonpilkahdus on päättynyt synkkään epätoivoon, ja jokainen suloinen haave, jota hän on uskaltanut toivoa, on saanut vastauksekseen, ei milloinkaan. Kuitenkin korpi viehätti minua ja lohdutti surullista mieltäni sillä hetkellä. Työnsin tuolini linnun, patsaan ja oven eteen, vajosin tuolini pehmälle sametille ja annoin mielikuvitukseni laukata. Mietin, mitä tämä muinainen pahanilman lintu, joka todellakin oli synkkä, kömpelö ja kauhistuttavan riutunut, tarkoitti raakkuessaan, ei milloinkaan. Istuin siinä aavistellen kaikenlaista, mutta en sanonut sanakaan linnulle, jonka tuliset silmät polttivat rinta-alaani. Ajatukseni vaeltelivat ja laskin pääni rauhallisesti vasten tuolin purppuraista samettipehmustetta, jota lyhdyn valo valaisi kuin vahingoniloisesti. Vahingoniloisena siitä, että Lenore ei painautuisi siihen enää milloinkaan. Sitten luulen, ilma muuttui raskaammaksi, ja se täyttyi suitsukkeen tuoksusta, joka tuli kuin näkymättömästä suitsutusastiasta. Seraffit heiluttivat suitsutusastiaa, astellen huoneeni pehmällä matolla, vaimein helisevin askelin. Minä poloinen, huudahdin. Jumalani on suonut minulle näiden enkelten mukana hengähdystauon. Hengähdystauon ja unohduksen juoman, jolla muistoni Lenoresta katoavat. Anna minun juoda tämä suloinen unohduksen juoma ja unohtaa aineaksi menetetty Lenore. Korppi sanoi, ei milloinkaan. Profeetta, sanoin minä. Pahan riivaama. Profeetta, olit sitten lintu taikka piru. Lähettikö riivaaja sinut tänne tai heittikö myrskyilma? Olet sinä aivan yksinäsi, mutta täysin pelottomana, tässä hyljätyssä, kauhun ahdistamassa kodissa. Kerro oikeasti, minä rukoilen. Onko näihin haavoihin olemassa lääkettä? Kerro minulle, kerro, minä rukoilen. Korppi sanoi, ei milloinkaan. Profeetta, sanon minä, pahan riivaama. Profeetta, olit sitten lintu taikka piru. Tämän kaarevan taivaan alla, joka on yläpuolellamme. Jumalan nimen, jota kumpikin palvomme. Kerro tälle surun murtamalle sielulle, että Edenissä saan sulkea sylini tuon siunatun neidon, jota enkelit kutsuvat Lenoreksi. Saan sulkea sylini tuon ainokaiseni, aurinkoisen neidon, jota enkelit kutsuvat Lenoreksi. Korppi sanoi, ei milloinkaan. Nuo sanat erottavat meidät, lintu taikka piru, huusin ja ponnahdin ylös. Häivyt takaisin myrskyyn ja pimeyden aliseen maailmaan.
Älä jätä tänne mustaa höhentäsikään merkiksi valheestasi, jota olet täällä kertonut. Jätä minut hiljaisuuteni rauhaan. Häivy siitä, pois patsaan päältä. Minä nokkasi pois sydämestäni ja painu ulos ovestani. Korppi sanoi, ei milloinkaan. Ja korppi, pyrähtämättä yhtään minnekään, istuu ihan rauhassa, hiljaa, kalpean patsaan päällä, aivan oveni yläpuolella. Ja sen silmät näyttävät unelmoivan paholaisen silmiltä. Ja lyhdyn valossa lintu luo varjonsa lattialle. Ja minun sieluni, joka jää tuon leijuvan varjon alle, ei enää nouse. Ei milloinkaan.